itse asiassa Nikoleikin mun kaverit. Me ollaan kaksisteen Villagia Domination ja no tietysti MV3. Joo, tietenkin MVtä. Ja Akimpot on nää FMG Akimpot. Mitä sinä teet? No niin, me saatiin. No niin, tuu. Siis sulla on toi Liipa. Se, joo, just se. Ja mä vedän Dragunovilla. Siitä heti eka tappo. Ja kuolin. Joku ampui joku ei ampu. Mitä ihmettä? Ihan hyvinhän mulla menee heti tappoja, kun no ei nyt hyvin menne, mutta... Tuleeko sieltä jätkää? Kyllä sieltä kohta tulee varmaan jätkää tuolta, jos katsoo mun puolelta, mutta... Nikistä no en tiedä. Voi hullu, joku ampuu. Ai se olet. Kuka se oli? Oi mä tapoin yhden jätkän taas granulla ja 2 tappoa, 1 kuolema. Ihan hyvin häntä lähti multa käyntiin. Ei vittu. No voi vittu. Sit se olisi osunut sille jei. No jes. Sinne granu vaan paljon granu. Ei oo granu enää. No. Voi. Ja sieltä headsotti. Itse asiassa mullakin olisi ollut Dragonsoft, se olisi ollut paljon helpompaa. Olisit väittänyt Dragon. Mä pestin sun. Ai niin. No joo, ota, en mä haita granu. No heitti granu. Akimpos. Nikoleikka on juonut vähän liikaa. No ei. Joo, mitä helvettiä. FNG Akimpos. No vähän pakko. Trolling. No kun mua ei tapeta loseria. Mitä vittua? No vittu. Älä nyt Roger. Vitsi. Nyt sais pelaa Nikoleik. Miten niin? No, Nyt Nikolai pelaat. pelaa. Nyt. Hei, mistä se jännä juttu? Minä hankin Tulee tämän. vähän vaikea. Joku kuoli. Mä. Ei töröitit sen. Ihan sama, kun se ei ollut mun kuitenkaan. Eiks mä oo kiva, kun mä vedän FNG-ysiä kumpoilla? Pommiraja. Ei hitto. Ne ihan huonosti. Pommi räjähti. Mä syönin tähän vihollisten aalle, jotenka mä saan vallotettua todennäköisesti. Ja siitä lähti A meillekin. Ja nyt meillä on Pakkohan sitä on nyt vallata, kun ei muutkaan valtaa. siellä on Jos muut hoitais sen hyvin, niin ei sun olisi pakko vallata. siitä heitsuttaa. Ui, sieltä tulee jätkää. Hitto, mä kierrän. Eiku kierrä. Ei osaa nyt päättää. Mitä mä teen? Mä jään paikalleen, se on hyvä taktiikka. No, tuolla ylhäällä kämppii joku. Heitsut. No niin, täällä hiketystä mennään nyt tän yläpuolella. Oi, care package! Mitä ihmistä? Predator missile! Kannattaa käyttää ne sit, kun sä synnyt. Heti tähän. Sä et voi siitä saada muopia. Mut et sä kyllä tuu saamaankaan. Ei kun ei vitsi. Mä tunnen sen turhaan. Ainakin tuu hakemaan tää mun gearpacketsi. Miksi? Mä en tarvitse tätä. Tarvitset, jos sieltä tulee hyvä. No joo, mä tarvitsen. Sieltä tulee muopi, sille ei muopi jee. No ei voi tulla. No ei voikaan, mutta jos tulee. No niin, jos tulee, niin se on ihan mukava. Minä en ole saanut muoppia, mutta olen 2 kertaa saanut lähellä melkein muoppia. Siemässä, ei se oo hyvä. On se ihan hyvä. Se on granaatti. Siis se on niinku... Niin. Mut se nousee sit se räjähtää. Niin, Siihen kannattaa, mä tiedän mitä taktiikkaa siihen kannattaa käyttää. Katso, Dragunovilla vetää toi pois tuolta. Mä sain sen pois sieltä. Ihan turhaa kun käytti ton. Mä sain sen pois sieltä. no joku. Onks toi taas toi bomma vei? Vitsi. Tuli sinne myöskin talossa kauhean liitteen. No mulla menee ihan okkoasti. No ei mene. No menee. Sit kun joku juoksee, niin käytä sitä samaa taktiikkaa. Kato, Mitä mulla me... on 8 tappoa, 7 kuolemaa, ei kauhean hyvin. Vaikka meidänkin Dragunovilla menee ihan... No, Dragunoviks menee tosi hyvin. Niin, Dragunoviks menee. Ei oo... ylkä englantia. Mitä? Häh? Häh?
Mitä sä sanoit? Niinpä. Opetelkaa englantia. Miksi? Miksi? No en mä opeta. En mä hyödy siitä mitään. Mä saan puhua suomeakin niin hyvin. Niinpä. Kato, kun me ollaan Suomessa asuvia. Niin ei meidän tarvitse käyttää englantia. Ai jommei. Niinpä, kato kun me puhutaan englantia, niin niin... Airstrike olisi ollut. No niin. Se oli hyvä, mutta se jätkä otti sen aivan Vieläkin tyhmä. sain care packageen. No, jes. Vedä Predator. En ihan. Mä heitän sen johonkin joka ulos vastustamaan. Hiljainen kohta. Sieltä tulee jätkää, kun ei tule. Se oli kuollut. Mä ammuin ihan turhaan. Kuka täällä oikeesti räyttelee tän koko päivän? Mä kohta. Kato, double leap. Niin sainkin. Ihan hyvinhän mulla menee tämä peli. Ja sullakin vissiin. 10. Sulla on siis Kato, trolli. 10. Joku ei. Ei vitsi. Ei mitään. MP7 selkää, ei mitään mahdollisuuksia. No toi ei varmaan mene perille asti toi mukana. Siitä tulee kumminkin se Ei on. siinä, no vitsi, siinä oli ollut keepanet, että sit se olisi räjähtänyt kuitenkin. Niin se olisi ollut se vale care package, kun kukaan Niinpä, niin kun se laittoi sen keskelle kenttää. Kuka nyt keerpäket se laittaisi keskelle? Niinpä. Se tapettaisi heti. Loppuu tästä kohta akkukin. Siitä tuli ei nyt ihan tuplakillia, mutta 2 killia. Sain kuitenkin 2 killia. Sä vedät niinku jokaisen... Joo, mä oon eka. Kannattaa vetää tolla noin joka kerta niin Tuossa on Dragunovilla. hyvä keepaket. No ei ole. Sun kannattaa pelata Dragunovilla, sä oot sillä ihan himo hyvä. Se on hyvä Dragunovi. Oi kerbagetsit. Taas jälleen. No en mä kerkeä tätä silleen laittaa, kun peli loppuu kohta. Joo, peli loppuu 2 tapon päästä. Noin. No niin, se oli siis siinä ja... Aika hei, hyvä jakso tuli. Niin. Näytä vielä pisteet tässä lopuksi. Että. Mun tappo oli hieno tappo lopuksi. No sori, anteeksi mä vähän ilmeilen itse, mutta... Siinä oli tossa FMG Akin puolella vedetään. Ja... Sinni pisteet. Mä olin tässä tasossa... Joo, se on sitten siinä. Heippa.